Jonkun verran soraania tulee sellaiselta osastolta, jonka keulakuvana Teuvo Hakkarainen häärii, joka ihmettelee, että mihin tämmöistä tarvitaan. Seksuaalisen tasa-arvon korostamista jälleen kerran. Mitä mieltä olet, Oras? No mä ajattelen sen niin, että niin kauan kuin mun kavereita voidaan hakata kadulla sen takia, että ne kuuluu seksuaali- ja sukupuolivähemmistöön, tai niin kauan kuin ihmisiä voidaan syrjiä työpaikalla sen takia, että sattuu olemaan homoja tai lesboja, tai niin kauan kuin ihmisiä nimitellään vaan sen takia, että sattuu rakastamaan samaa sukupuoleen kuuluvaa ihmistä, niin kauan varmaan tällaisia prideja ja muita tarvitaan. Sä toit, Matias, tällaisen ihan täyden reisin kypärän tänne siis. Mä en tiedä, miksikä näitä sanotaan, mutta täällä on täällä kypärän takaosassa sivuilla on tällaiset, näihin tulee kiinni jotain, ilmeisesti joka estää pään keinumisen. Sitten tulee kiinni tuo Hans-tuki, eli pelastaa niskoja kilpakuskeelta. No niin. Eli pää ei pääse notkahtamaan eteenpäin, jos tulee törmäys. Ja miksi katsot minua, kun annoit tämän kypärän? Koska mä ajattelen näin, että me tehdään tämmöinen asia, kun halutaan murtaa sitä myyttiä, että sähköauto olisi tämmöinen hirveän eksottinen laite ja muuta niin me järjestetään Ahvenistolla tämmöinen koeajotilaisuus sähköautolla. Ja niin tullaan haastamaan sitten muutamia ihmisiä sinne mukaan ja kypärä on annettu ja eli kutsu tulee perästä. Eli okay. Pääset ajamaan Ahvenistoa ympäri niin täydellä sähköllä. Ja mitä tarkoittaa sähköautolla tässä tapauksessa? Se jää nähtäväksi. Ahaa. Mm-hmm. Milloin tämä on? Tämä on syksyllä, syyskuussa. Syyskuussa. No kyllä, mä joudun siihen nostamaan säkissä. Kyllä mä joudun lähtemään nyt, koska olet tehnyt tällaisen palveluksen, että annat minulle tällaisen kypärän, niin enää voi sanoa ei. Tämä on vähän niin kuin se homman nimi. Tämä on niin kuin lomaosake esittelyssä. Minusta tuntuu, että mä ostin tuotteen jo ennen kuin kerkesin kuulla, mikä se on. Kysytään nyt sen verran vielä Prideista ja seksuaalivähemmistöoikeuksista. Kuinka tyytyväinen olit siitä, että kolmesta vaihtoehdosta Risikko, Vapaavuori, Stubb, nimenomaan Stubb valittiin kokoomuksen puheenjohtajaksi? Kyllä ihmisoikeuksien näkökulmasta Stubb on ylivoimaisesti paras, eli Alex on toiminut aikana Europarlamentissa HLBT-oikeuksia ajavassa porukassa, ja täällä Suomessa oli ensimmäinen allekirjoittaja lakialoitteessa, jossa ajettiin tasa-arvoista avioliittolaki. Eli nyt vahvasti toivotaan ja luotetaan siihen, että Alex hoitaa homman himaan ja huolehtii siitä, että kokoomuslaiset kansanedustajat ei torppaa tasa-arvoista avioliittolakia eduskunnassa. Onko nyt niin, että Mato Valtosen esimerkki on siivittänyt sut tähän, vai miksi haluat olla jarrumies? No Mato itse asiassa ei ole ehkä mua tähän siivittänyt, että Mato on ollut niin paljon aikaisemmin mua vuoristoradalla, ja kyllä ne on ihan nämä nykyiset vanhemmat jarrumiehet, jotka on sitä esimerkkiä antanut, ja miksi haluan olla. Ei ole parempaa mitä mies voisi tehdä. No mikä saa aikuisen miehen tollaiseen hommaan? No sosiaalisista syistä varmasti Linnanmäellä on vieläkin vuoristoradan jarrumiehen. Meillä on ihan uskomattoman hieno tiimi. Kaikki puhaltaa yhteen hiileen ja varmasti myös se, että siihen tiimiin on tosi vaikea päästä. Siihen synnytään. Ja ne on ne syyt, mitkä saa aikuisen miehen tekemään tällaista, vaikka olisi niin kuin muutakin tekemistä ehkä elämässä. Tämä on aivan loistavaa, tämä kyseinen Tétanger, jota saimme tässä maistaaksemme, siis MM-kisojen virallinen viini, joka on valittu. Ja täytyy sanoa, että olen minä ihan nöösi. En mä ole koskaan juonut mitään näin hyvää siis tällä saralla. Jotain halpoja kuohareita. Hävettää sinua. Ai halpoja kuohareita. Joo. Jotain muutakin kuin elyseetä. No jotain muutakin. Joo, meillä on kuitenkin kaikilla täällä läsnä olevilla sellainen turkutausta, niin mehän liputamme tietysti elyseen puolesta. Mutta kuohuviinitkin kyllä pärjäävät heikkolaatuiselle champagnelle tai vähän huonommalle champagnelle. Kyllä joo, siis sanotaan, että laadukas kuohuviini on kyllä parempaa kuin heikkolaatuinen samppania, mutta kyllä ne kärkisijät tahtoo mennä samppanialle ja tuossa on vähän hankalakin näiden laadukkaiden kuohuviinien maailmalla pärjätä, kun mennään johonkin tiettyyn hintakategoriaan, vaikka sinne 40, niin valtaosa ihmisistä valitsee kuitenkin aina imanko mielessä sen samppania ennemmin kuin kuohuviini. Mm-hmm. Eli 40 samppania. Se usein häviää tyyliin 30 kaavalle. Voiko sitä näin tulkita? Ei, 40 samppania on jo erittäin hyvä samppania. Tarkoitan enemmän semmoista 20-25 euroa. Juu.
Eli sitten kannattaa ostaa prosekkoa tai kaavaa, jos... Niin, jos ei halua laittaa sitä yli 20. Olen saanut tietoa, että Oras, olet esiintynyt myös DJ:nä nimellä DJ Muna. Pitääkö paikkansa? Kyllähän se pitää. Okei. Ja nyt niin, mitä ihmettä olet veivannut siellä kopissa? No, aika vähän tullut viime aikoina soiteltua. No, tässä viime aikoina, mikähän oli edellinen kerta. Tuossa itse asiassa eurovaalia alla oli yksi tapaus, silloin pistiin soittelemaan. Silloin taisi tulla aika sekalainen otos kaikenlaista. Islantilaista musiikkia on tullut viime aikoina harrastettu ehkä eniten. Sitä taisi siinä olla useamman kappaleen verran. Islantilaista, kuulinko oikein? Kyllä, kyllä. Onko sieltä tällaista Sigur Rós-tyyppistä vai? Björkkiä vai? Näitäkin, joo, kyllä, ja monia muita. Vuoristoratahan on siis klassikkojen klassikko. Se on se laite Linnanmäellä, joka monen mielestä ei ole ollenkaan hurja, mutta se on kuitenkin sellainen, mihin joka kerta täytyy mennä. Ja siellä on tapahtunut jo jonkunmoisia kihlauksia ja ehkä jopa erojakin. Onko sinun vuorollasi koskaan tapahtunut niin, että joku on esimerkiksi mennyt kihloihin? Olen ollut todistamassa hyvän jarrumieskollegani kihlajaisia vuoristoradalla. Ahaa, miten se käytännössä kyllä menee sitten siinä? Siinä mennään, no, jarrumies valitsee tavan ja nainen istutetaan siihen ja sitten ajetaan johonkin ja ehkä pysäytetään ja soitellaan vähän torvia, että täällä ollaan jumissa ja sitten kysytään. Että niitä on ollut vähän erilaisia tapoja, miten siellä on toimittu. Aa, eli siis nimenomaan niin, että se on daamille yllätys? Joo, yleensä se on ollut aina yllätys. Että... Sinne tunneliin pimeeseen. No, ja vaikka sinne. Tööttäillään sitten. Joo. Ja... Aika kova juttu. Miten, minkälaisia tunteenpurkauksia tästä on sitten syntynyt? No, kyllähän sitä, ei se mikään niinku ihan itsestäänselvyys ravintola, missä kosis ole. Et se on niinku hyvinkin poikkeava paikka, mutta tietysti nämä jutut on saattanut lähteä liikkeelle siellä vuoristoradalla joku rakkauden kesä ja sitten sinetöidään tuolla tavalla, niin onhan se ihan sairaan makea juttu. Olen ollut havaitsevinani, että niin sanottuja kyykkyviinejä ei juuri kukaan enää osta. Tiedätkö, mitä tarkoitetaan kyykkyviineillä? En kyllä muista. Se on se Alkon alin hylly, mistä löytyy ne 5, 6 ja 7 euron viinit. Eli olen havainnut, että suurin osa taitaa ostaa ihan kunnon viinejä tänä päivänä Suomessa. Sellaisia 11 euron. Niin siis sanotaan, että kyllähän se oikeasti se kauppa käy siellä alle 10 ja mielellään vielä alle 8 eurossa. Ahaa, okay. Kyllä se on se totuus valitettavasti. Mutta eihän hinta tee autuaksi sen viinin osalta. No ei todella teekään, mutta harva kun niitä ei koskaan vertaa esimerkiksi rinnakkain, niin ei oikein ymmärräkään, että mistä siinä maksaa, kun laittaa euron tai kaksi enemmän. Että se on sillä tiellä, että minä olen tässä sitä työtä tekemässä. Niin, mistä siinä muuten maksaa, jos laittaa 2 euroa enemmän? No siinä saa nimenomaan siis sitä huomattavasti enemmän makua, enemmän luonnetta, tietysti paljon enemmän niin kuin se, että maistetaan jotakin erittäin edullista viiniä jostakin. Se tarkoittaa sitä, että se on tehty halvimmalla mahdollisilla keinoilla ja silloin niin kuin ei ole edes tietenkään lupa odottaa mitään suuria makuelämyksiä, että ehkä tämmöistä puhdasta viiniä maksimissaan, mutta ei sen enempää. Asenne on rock. Radio Rock.